Terska sanoo arskaa. Jaha. Tsara mälliä. Svensk jävlar. Lakritsia. Elikkä maailman suolasin lakritsikarkki. Tämmönen. Ja no, oho. Maistuu eiköhän se lakritsi kautta, onko tuo salamiakki vai mikä tuo. Ja minun inhokkea molemmat. Lakritsi ja salamiakki. Kaikki on minun inhokkea, en tykkää. Ja vielä suolasta. Maailman suolasinta. No eihän tää. Onhan tää. Oi herra jumala. Ai olipa, no, ne meni ohi. Joo. Oho. Huhhuh. Menikö pumppua siis saman tien? Joo. En purkkia syöisi. En todellakaan pysty syömään purkkia, mutta ai. Tulikohan liian iso suolapaku kerralla, kun meni tänne. Mutta ootin paljon pahempaa. Haupits lakiets. Jaa. Eiku hauft lakrits. Uskokaa, että on pientä brändtiä, mä en näe edes Lassel. Tuolla lukee lakritsia ja tuossa lukee salamiakkia ja jaha. Tämmöstä. Oletteko maistanut tämmöstä? Ootko sä maistanut? Kerropa, jos oot maistanut, että miltä maistuu ja sun mielestä, mutta Jokkuhan on syönyt purkillisen kilpaa tämmösiä, että en minä ala kilppailemaan näistä tämmöisistä. Mulla otti jo yksi henki. Tää tarpees kaivertaa yhtäkkiä. Tissi meni tuohon kätteen. Joo, mutta ei mitään. Joo, mutta noniin. Hei tuossa Himangalla niin iloisella rillillä voi käydä syömään vaikka hashtag-burgeria, jos haluaa. Kiitoksia tästä Vilimistä ja saa tykätä ja jakkaa kaveriten kesken, jos on kavereita. Niin. Mutta jos ei ole, niin minkäpä mä silleen voi Ja tietenkin tykätä.
näistä vilimeistä. Ja hei, kannattaa tilata muuten kanaa. Joo, jos et ole vielä tilaa. Tässä sanoo vaikka sun kavereita, että tilaa kans kanavat. Saadaan tarpeeksi tilaajia, niin tulee tosi hassua. Tosi hassua. Mutta kiitoksia tästä. Morjensta. Ja.